Heikki Patomäki, ole hyvä. Kiitoksia. Hyvä. Mä yritän luoda katsauksen siihen, että mitä pitäisi tehdä, miten kriisistä päästään ulos. Ja sen ymmärtämiseksi tämä tulee jopa kuva siitä, että missä tässä kriisissä oikeastaan on kysymys. Eurokriisi ei ole ensisijaisesti eurooppalaisten valtioiden julkisen velan ongelma, vaan laajempi ongelma, kuten edellisessä puheenvuorossakin tuli ilmi. Tämä on toinen vaihe eurokriisin taantumassa, joka alkoi globaalista rahoitusmarkkinakriisistä 2008-2009 ja liittyy pitkäaikaisen finansialisaatiokehitykseen, jossa rahoituksen asema kapitalistisen markkinatalouden toiminnassa on tullut yhä keskeisemmäksi ja samalla myös valtioiden toiminta on yhä enemmän määräytynyt rahoituksen etujen ja näkemysten mukaan. 2000-luvulla varsinkin niin sanotun IT-boomin jälkeen Euroopassa ja Yhdysvalloissa oli pitkä tämmöinen rahoitusarvojen inflaatiokausi tai rahoitusbuumi, joka päättyi sitten siihen, että tietty osa alle voi asuntolainen sekundan luotot niin osoittautuu järjestelmän heikoksi lentiksi, mutta tämä kriisi olisi periaatteessa voinut alkaa mistä kohtaa tahansa. Rahoitusjärjestelmällä on ajan myötä, silloin kun se kehittyy tämän finanssialisaatiokehityksen mukaan, niin omaehtoisesti ja itsessään niin on taipumusta tulla yhä kaoottisemmaksi. Se tarkoittaa sitä, että kun eri toimijoiden velkamäärä lisääntyy, nimenomaan yksityisen rahoitussektorilla velkamäärä lisääntyy, niin niiden rahoituspohja tulee aika hauraammaksi. Tarvitaan vain joku kohta järjestelmässä, joka alkaa osoittaa maksuvaikeuksien merkkejä, niin ne heijastuvat hyvin nopeasti koko järjestelmän eri puoliin. Ja tämä velanotto yksityisellä rahoitusmarkkinoilla tapahtuu nimenomaan sitä varten, että voidaan pienillä nopeilla sijoituksilla ja pienillä markkinoilla tehdä kuitenkin paljon voittoa, jos näitä sijoituksia voidaan vimuttaa. Ja niinpä eri toimijat on yhä enenevässä määrin ottanut velkaa. Ja Yhdysvalloissa, josta Yhdysvallat on tämän kehityksen keskipiste, niin siellä nimenomaan yksityisen rahoitussektorin velkamäärä lisääntyi hirveän nopeita vauhtia 10 vuoden aikana ennen tämän kriisin puhkeamista. Ja tämän kriisin seurauksena, yksi seuraus oli se, että kun alkoi eri sektorin tai rahoitussektorin osat tulla kova vauhti alas, eli kriisi ja romahdus, niin se tarkoitti myös sitten, se heijasti hyvin nopeasti myös muualle talouteen. Yritysten rahoituspohja tuli vaikeammaksi, lainoja oli vaikeampi saada, ihmisten ostovoima väheni, työttömyys lisääntyi ja niin edelleen. Ja silloin kun talous menee alaspäin, niin käynnistyy automaattiset elvytysmekanismit kaikissa valtioissa, missä on kuitenkin työttömyysturva ja niin edelleen. Eli valtioiden menot alkaa lisääntyä. Valtiot myös keräsi valtavia paketteja tämän rahoitusjärjestelmän pelastamiseen. Ja viimein tässä vaiheessa käynnettiin myös jonkunlaisen keynesiläisen talouspolitiikan puoleen ja rakennettiin erilaisia elvytyspaketteja. Sanalla sanoen, niin se mitä tapahtui niin oli, että tämä yksityinen velkaantuminen kääntyi julkiseksi velaksi. Ja tämä tapahtui monessa Euroopan maassa samalla tavalla ja joskin myös erittäin dramaattisella tavalla. Irlanti ja Espanja on ehkä parhaimpia esimerkkejä tästä. Irlannin velka oli, julkinen velka oli jokseenkin olematon vuonna 2007, vaan 25% bruttokansantuotteista. Se nousi hyvin nopeasti tämän kriisin seurauksena 100%. Ja samalla tavalla Espanja oli ylijäämämaa ennen kuin kriisi alkoi. Ja hyvin nopeasti myös Espanja joutui suuriin vaikeuksiin ja ongelmiin ja velkamäärä lähti hurjan nopeaseen kasvuun. Kreikka, joka oli noudattanut sellaista talouspolitiikkaa, että se oli hyvinkin aikoina ottanut aika paljon velkaa, mutta se oli kuitenkin pitänyt velkasuhteen suurin piirtein samana ja ennalla. Myös Kreikassa tämä kriisi paheni hyvin nopeasti ja velkamäärä lisääntyi merkittävästi 100-140% bruttokansantuotteesta nimenomaan tämän globaalin rahoitusmarkkinakriisin seurauksena. Jos me katsotaan tätä kokonaisuutta, niin meidän täytyy ymmärtää sen niin kriisin luonne oikein. Tämä on nimenomaan tämä globaalin rahoitusmarkkinakriisi ja siitä alkanen eettisen taantuman toinen vaihe. Se syy, miksi se on nimenomaan vakava Euroopassa, ei johdu siitä, että Euroopassa olisi enemmän julkista velkaa kuin muualla. Päinvastoin Euroopan unionin kokonaisuutena niin on vähemmän julkisesti velkaantunut kuin Yhdysvallat ja paljon vähemmän kuin esimerkiksi Japani. Se syy liittyy nimenomaan tämän emun erityiseen luonteeseen. Euroopassa on rahaunioni, yhteinen raha, mutta ei yhteistä valtiota.
ei ole finanssipolitiikkaa, ei ole eurooppalaisia veroja. Euroopan keskuspankilla on mandaatti, joka rajoittaa hyvin pitkälle, mitä se voi ylipäänsä tehdä, erityisesti mitä se voi tehdä julkisten budjettien tukemiseen. Ja sen ainoa pääasiallinen tavoite on pitää inflaatio alhaalla, mikä on tyypillinen tavoite, joka tukee nimenomaan näiden rahoitustoimijoiden etuja. Se on niiden mukaista, joilla on pääomaa sijoittaa ja lainata muille. Ja ne, jotka osallistuu rahoitusmarkkinan arvojen inflaatioon. Jos me miettii, mitä vaihtoehtoja sitten on, niin meidän täytyy miettiä näillä kahdella eri tasolla. Me periaatteessa on mahdollista ottaa kansallisesti enemmän etäisyyttä Euroopan unionista ja yrittää noudattaa talouspolitiikkaa jotenkin järkevämpää, mutta mun oma tulkinta on, että Euroopassa ja maailmassa niin nämä maat on hyvin pitkälle ja syvällisesti kietoutunut yhteen, ja ne kohtalot on kietoutunut yhteen. Sittenkin mä mietin ensisijaisesti, että minkälainen Euroopan unioni voisi olla vastauksena tähän kriisiin, mikä voisi olla toimintajärjestelmä ja minkälaisia globaaleja reformia tarvitaan myös. Itse asiassa tämä lista on aika pitkä, mä tein kukuin mun aikaan kerran kaikkia läpi, mutta se mitä ne kertoo on, että tämä uusliberaali Euroopan unioni, mikä meillä tällä hetkellä vallitsee, niin on rakennettu kestämättömälle myös taloudelliselle ja samalla myös poliittiselle pohjalle. Ja jotta Euroopan unionista tulisi toimivampi kokonaisuus, edellyttää perussopimuksien perustavaa remonttia. Niitä ihan perusperiaatteiden kokonaan uudelleen kirjoittamista. Jos ajatellaan, lähdetään liikkeelle vain finanssipolitiikasta vaikka. Euroopan unionilla ei ole verotusoikeutta. Siis silloin keskuspankkien yhteinen raha, mutta edes yhtä ainutta veroa. Pieni osa arvonlisäverosta menee jäsenmaiden kautta niin Euroopan unionin budjettiin. Mutta Euroopan unionin budjetti ei se on suurin piirtein samaa luokkaa kuin Suomen ja Kreikan budjetti yhteensä, koko Euroopan unioni. Se on vain 1% Euroopan bruttokansantuotteesta. Yleinen arvio on, että jotta Euroopan unionin talouspolitiikalla olisi mitään makrotaloudellista vaikutusta Euroopassa, mukaan lukien tulonjakovaikutuksia ja niin edelleen, niin sen Euroopan unionin budjetin pitäisi olla vähintään 7-8 kertaa nykyisin suurempi. Ja siltikään se ei olisi sen suurempi kuin pelkästään Ranskan tai Britannian budjetti. Ja esimerkiksi tämä nykyinen rahoitustransaktioverojen ehdotus, jos olisi mennyt läpi komission toimivalla tavalla, niin senkin tuotot olisi jäänyt johonkin 50-100 miljardin euron välillä, joka on vain suurin piirtein saman verran kuin nykyisen Euroopan unionin budjetti. Se, mitä Euroopan unioni tarvitsisi, niin on melkein 1 000 miljardia vuodessa, että sen talouspolitiikalla olisi mitään merkitystä. Toisaalta, jos Euroopan unionilla on verotusoikeus ja merkittävä budjetti, niin se tarkoittaa myös sitä, että poliittisessa mielessä, että sen demokraattisella periaatteella on vielä enemmänkin merkitystä kuin nyt. Ja tämänhetkinen kehitys on mennyt täsmälleen päinvastoin. Euroopan unionissa on purettu demokratiaa ja siirretty budjettivaltaa komissiolle, jolla ei ole demokraattista valtuutusta. Eli tässäkin kohtaa niin, demokratiaperiaatteet ja liittovaltion kehitys vaatisi ihan kokonaan toisen tyyppistä täsmälleen päinvastaista kehitystä kuin mikä tällä hetkellä vallitsee. Se edellyttäisi myös talouspolitiikan pääpainon siirtämistä fiskaalisiin keinoihin. Tällä hetkellä Euroopan unionilla on ainoastaan rahapolitiikka käytössä ja sen ainoa tavoite, tai melkein ainoa tavoite, on pitää inflaatio alhaalla. Sillä ei ole mitään muuta tavoitteita. Fiskaalinen talouspolitiikka, niin siinä tavoitellaan täystyöllisyyttä kestävällä pohjalla, sosiaalisesti, poliittisesti ja ekologisesti kestävällä pohjalla olevaa kasvua. Ja ylipäänsä ekologista kestävyyttä. Ja silloin myös legitimaation perusta poliittisella puolella pitää olla kokonaan toinen. Tällä hetkellä lähtökohta on se, että markkinavapaudet ja alhainen inflaatio yksi riittää takaamaan kasvun, josta tippuu kaikille jotain. Niin kuin olemme huomanneet, Euroopan unionin talouskehitys on mennyt huonompaan ja huonompaan suuntaan tämänkin seurauksena koko ajan. Uuden legitimaation perusta pitäisi olla täystyöllisyystavoitteessa ja sosiaalisessa oikeudenmukaisuudessa. Lisäksi tämä rahapolitiikan asema pitää muuttaa. Rahapolitiikan tehtävä on tukea fiskaalista politiikkaa. Varsinkin taantuman olosuhteissa keskuspankkiin rahaa voidaan käyttää myös julkisten budjettien tukemiseen. Valtioiden budjetit ei ole samanlaista rajoitteiden alaisia kuin kotitalouksia tai yritystä. Ja silloin kun liikakapasiteettia on, niin kysyntää voidaan lisätä keskuspankkirahoituksella. Tämä edellyttää koko Euroopan keskuspankin mandaatin muuttamista.
toisaalta se edellyttää kanssa demokraattisen legitimaatioperiaatteiden miettimistä myös tällä kentällä. Yksi mahdollinen tapa on ajatella, että Euroopan keskuspankki ja tästä eteenpäin on myös pankkivaltuuskunta, joka on valittu suorilla yhtäläisillä eurooppalaisilla vaaleilla. Ja tähän kuuluu myös yhtenäinen tuo- ja palkkapolitiikka ja teollisuuspolitiikka, ja kaikki nämä edellyttää pitkälle meneviä institutionaalisia muutoksia ja samalla legitimaatioperiaatteiden muuttamista kohti sosiaalisten oikeuden perustoimeentulon ja riittävän korkealla tasolla olevan elämän edellytysten turvaamista kaikille unionin jäsenille. No, nämä on kaikki eurooppalaisia toimia, mutta Eurooppa yksin ei ole ongelmissa, vaan tämä kysymys on laajemmasta kehityksestä, joka on luonteeltaan globaali. Ja jos me ajatellaan, että yksi sellainen keskeinen syy, miksi Euroopassa on ollut tämä epätasapaino etelän ja pohjoisen välillä, niin johtuu vaihtotaseista ja kauppapolitiikasta, mitä eri maat on noudattanut. Saksa ja myös Suomi ja Hollanti ja muutama muu maa on noudattanut tämmöistä sisäisen devalvaation politiikkaa, jossa palkkakehitys on pidetty yleistämään tiukasti kurissa, Saksassa kaikkein eniten, jossa emu-aikana palkat ei nousi käytännössä ollenkaan tai jopa saattu laskea. Ja sillä tavalla pidettiin Saksan hintakilpailukykyä korkealla. Sen avulla Saksassa on saamaan paljon ylijäämää, mutta maailmantaloudessa yhden ylijäämään toisen alijäämään. Koska Euroopan unionin kokonaisuutena tasapainossa suhteessa maailmaan, niin Saksan ylijäämän kääntöpuoli on se, että Etelä-Euroopan mailla oli alijäämä, joka alkoi näkyä sitten niitä velkaantumisena, mikä räjähti käsiin tämän globaalin rahoitusvakauden kriisin seurauksena. Mutta meillä on myös maailmantaloudessa täsmälleen sama asetelma esimerkiksi Kiina ja Yhdysvaltain välillä. Ja sama ongelma toistuu toisella tasolla. Mä luettelen tässä lopuksi muutamia toimenpiteitä, mitä tarvitaan maailmantalouden uudelleenjärjestämisen keskustelmalle pohjalle. Ensinnäkin tarvitaan jonkinlainen yhteinen maailman keskuspankkiraha. Meillä on olemassa tämmöisiä erityisiä nosto-oikeuksia nyt, jotka luotiin 60-luvulla IMF:n toimesta. Niitä roolia voi laajentaa ja niistä voi rakentaa tällaista keskuspankkirahaa. Mutta voidaan myös ajatella uuden maailmanrahan perusta. Yksi osa tätä ideaa oli se, että meillä luodaan sellainen automaattinen mekanismi, jossa näitä vaihtotaseita, kauppataseita voidaan tasoittaa tai tasapainottaa maailman mittakaavassa julkisen kollektiivisen toimin, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että Saksan kaltaisilta mailta, jotka pyrkii ylijäämän kasvattamiseen, niin verotetaan sitä ylijäämää pois ja siirrytään alijäämän maiden käyttöön. Tarvitaan myös velkasovittelumekanismi, joka perustuu laillisuusperiaatteelle ja tasapuolisuuden periaatteelle. Tällä hetkellä velkojilla on kaikki oikeudet, jotka toimii yhtä aikaa tuomarina, asianajajana ja syyttäjänä. Sen sijaan velkasovittelumekanismi lähtisi liikkeelle siitä, että velkojat ja velalliset on tasaveroissa asemassa silloin, kun velkoja uudelleen järjestetään ja sovittaa. Yksi idea on myös työntekijöiden oikeuksien ja järjestäytymisen tukeminen planetaarisessa mittakaavassa. Kiinalaisten työntekijöiden korkeat palkat on myös eurooppalaisten työntekijöiden ja työläisten etu. Ja silloin järkevä talouspolitiikka, joka pyrkii maailman mittakaavassa kokonaiskysynnän lisäämiseen, niin pyrkii parantamaan muiden maiden työntekijöiden elämän ehtoja. Tarvitaan myös globaaleja veroja, pelkästään eurooppalaisia veroja. Esimerkiksi asekauppavero, erilaiset rahoitustransaktioverot ja kasvihuonepäästöverot. Lisäksi on monia muitakin tämmöisiä perustavia toimenpiteitä institutionaalisia ratkaisuja, joiden avulla voidaan rakentaa ja luoda pohjaa maailmantalouden kestävälle kehitykselle ja kasvulle, joka on tasaveroisempaa eri ihmisten näkökulmasta. Yleisenä ongelma on se, että kun tämmöinen perinteinen keinsiläinen talouspolitiikka on aina yhden valtion sisällä, mutta se todellinen kehitys ja kokonaisuuksien määrätyminen tapahtuu koko maailmantaloudessa, edes pelkästään Euroopassa, vaan koko maailmantaloudessa. Ja silloin meillä pitää olla institutionaalisia mekanismeja, joilla tätä kysyntää voidaan säädellä ja ylläpitää yleismaailmallisesti ja samalla ohjata myös taloudellisen kasvun koostumusta ja suuntaa niin, että se on ekologisesti kestävällä pohjalla. Voisin vielä jatkaa tätä listaa, mutta ne, jotka on kiinnostunut, niin voi lukea tarkemmin näitä eurokriisin anatomiakirjan 3. viimeistä luvusta 6, 7 ja 8. Kiitos. Kiitoksia ja Heikki Patonmäen voimakkaan Euroopan liittovaltiojulistuksen jälkeen haluan esittää toisenlaisia näkemyksiä tästä kriisistä. Lähtökohtana on se, että tänä päivänä
kriisiä ei edes pyritä ratkaisemaan velkojen hoidon mahdollistamiseksi tai velkojen maksamiseksi, vaan Euroopan unionin komissio käyttää tätä tilaisuutta hyväkseen tehdäkseen Euroopan unionista liittovaltio. Tämä liittovaltioprojekti perustuu tähän rahaunioniin, joka on olemassa EMU. Sen lisäksi ollaan ottamassa käyttöön finanssiunioni, eli talousunioni, jossa peruslähtökohtana tai perusasiakirjana on budjettikurin sopimus, niin sanottu vakaussopimus, josta Irlannissa oli kansanäänestys, joka Saksassa käsiteltiin perustuslain säätämisjärjestyksessä, sikäli kun ymmärrän, josta Ranskassa, jonka saaneet kansanäänestykseen, Ranskassa on tämä mielenosoitus kuun lopussa. Tätä esitystä ei Suomen hallitus ole vielä käsitellyt. Kävin eduskunnassa lobbaamassa suomalaisessa sen puolesta, että se käsiteltäisiin Suomen eduskunnassa perustuslain säätämisen järjestyksessä, koska se rikkoo Suomen perustuslakia, artikla 3 ja 83. Kansanedustajat eivät ole kuulleetkaan sellaista lakiesityksestä, joka osoittaa sitä, että Suomessa kansanedustuslaitos käsittelee vain sellaisia lakeja, jotka hallitus sille esittää ja elävät sillä tavalla kädestä suuhun lainsäädännön menettelyssä, eikä siellä ole erityisempää näkemystä käsitellä näitä asioita isolla perspektiivillä nähden, mihin yhteyteen nämä erilaiset esitykset liittyvät. Joka tapauksessa jatkan sen propagoimista, että se vakaussopimus, budjettikurin sopimus, täytyy Suomessa käsitellä perustuslain säätämisen järjestyksessä. Kolmas asia, mitä ollaan ottamassa käyttöön, on pankkiunioni, josta Erkki Liikanen tämän päivän lehdessä sanoi, että ei sillä ole mitään kiirettä. Se on tapa ilmaista se, että kyllä se sieltä tulee, mutta olkaa rauhallisia, eli ruvetko vastustamaan sitä, koska sitä ei ole vielä valmista esitystä. Siinä meille pannaan maksuun muiden maiden pankkien konkurssitapauksessa muiden maiden tallettajien säästöjen turvaaminen, ja meillä maksetaan myöskin pankkien saneeraus, pankkien uudelleenjärjestely siinä tilanteessa, että jossakin maassa pankit ovat menossa konkurssiin. Ja tämä on sellaista solidaarisuutta muiden maiden edustajia kohtaan, jota minä en voi kannattaa sen takia, että siinä maksetaan meille, tässä tapauksessa syyttömille, muiden maiden konkursseihin, muiden maiden pankkien talletusten turvaamiseen. Meillä maksetaan nämä mahdolliset kulut, ja se on väärin suomalaisia veronmaksajia kohtaan. Myöskin vasemmisto on tässä tilanteessa sillä tavalla neuvoton ja eripurainen, että tämä kysymys solidaarisuudesta esimerkiksi Kreikkaa kohtaan ei ole mitenkään yksiselitteinen itsestäänselvä asia, koska yleensä on Kreikan poliitikoillakin tässä kysymyksessä. Kysymys ei ole vain Kreikan solidaarisuudesta, Kreikkaa kohtaan solidaarisuudesta, vaan Kreikan täytyy myöskin maksaa niistä virheistä, joita he ovat tehneet, ilman että ne maksetaan meillä muille. Kreikassa on esimerkiksi 500 000 poliittista virkanimitystä vaan hallitukset tehneet, riippumatta siitä, onko ollut oikeistolainen hallitus tai sosiaalidemokraattinen hallitus. Ja tältä osin siellä on tällainen valtion menojen paisuttamismetodi ollut, joka on tehnyt maan talouden kansantalouden kestämättömäksi. Ja aivan oikein on, että Kreikka osallistuu mitä voimakkaammin myös itse tämän aiheuttamansa velkakriisin ratkaisuun. Sen lisäksi me autamme sitä selviämään tästä tilanteesta ulos. Olemme auttaneet, autamme, mutta ei tämä ole pelkästään Kreikasta itsestään riippumaton tilanne. Kreikka väärensi asiakirjat, joilla se tuli EMUn jäseneksi, ja Kreikka eli sitten sen mukaan, että EMUssa ei voida elää. Eli EMU vaatii kaikissa maissa samanlaisen palkkakehityksen, ja Kreikassa palkat nousivat 70% samaan aikaan, kun jossakin Saksassa nousivat 20–30%. Ja jos Kreikka siirtyisi omaan valuuttaan, se joutuisi devalvoimaan 50% suhteessa euroon, näin arvioidaan. Jos Saksa siirtyisi omaan valuuttaan, se joutuisi devalvoimaan 30%. Eli me olemme Euroopan rahoituksessa tällä hetkellä tilanteessa, jossa on 80% ero maiden valuuttojen arvon mukaan lasketun
tosiasiallisen arvon mukaan lasketun kilpailukyvyn suhteen. Sitä eroa Euroopan unioni koittaa harsia kokoon deflaatiolla, deflaatiopolitiikalla, jossa ajetaan alas kansantalouksia, joka pitää sisällään työttömyyden kasvun, joka pitää sisällään palkkojen eläkkeen alentamisen, sosiaaliturvan huonontamisen, joka johtaa näissä ongelmamaissa maastamuuttoon. Kreikasta on lähtenyt 100 000 nuorta ulos työn perässä tai opiskelumahdollisuuksien perässä. Portugalista on lähtenyt 150 000 nuorta ulos. Irlannista on lähtenyt 100 000 ulos. Ja jostakin Latviasta, jossa maa tekee parhaansa päästäkseen emuun ja aiheuttamalla emupolitiikkaa. 100 000 ihmistä on lähtenyt muihin maihin tekemään työtä tämän emupolitiikan seurauksena. Emupolitiikan keskeinen sisältö on tänä päivänä sisäinen devalvaatio, joka tarkoittaa sama kuin deflaatio. Siinä mielessä meillä on ollut Euroopassa väärä rahapolitiikka. Me olemme Euroopan unionin pyrkii hoitamaan velkaa velalla, pyrkimättä samanaikaisesti velanhoidon tekemiseen mahdolliseksi näille maille, jotka ovat olleet vaikeuksissa, deflatoimalla niiden talouden. Deflaatiolla ei velkoja maksata koskaan. Ja tämä deflaatiopolitiikka on Euroopan unionin väärä vastaus tämän kriisin ratkaisuun. Samalla tavalla väärä vastaus on se, mitä Heikki Patomäki tuossa manifestoi, ajoi ja puolusti Euroopan unionin liittovaltio, koska liittovaltiokehitys ei ole riippuvainen tästä velkatilanteesta tai tämänhetkisestä taloudellisesta tilanteesta. Se on poliittinen tavoite, se on pyrkimys kohden eurooppalaista vaalijärjestelmää, jossa siis esimerkiksi keskuspankin johtajat, valvojat valittaisiin Euroopan laajuisella äänestyksellä, jossa saksalaisia olisi 85 miljoonaa äänestämässä, suomalaisia 5 miljoonaa asukasluvun perusteella laskettuna. Ja tältä perusteella kaikki eurooppalaiset vaalit, joihin Heikki Patomäki perustaa demokratiansa, ovat suurten maiden valtaa, suurten maiden kansalaisten enemmistö ja pienten maiden kansalaisiin äänen. Ja tässä mielessä tällainen kvasidemokratia, demokratian puute, ylikansallinen demokratia ei ole, joka ei tosiaan ole demokratia, ei ole vastaus tähän ongelmaan. Vastaus tähän ongelmaan se, että lähdetään perusteista liikkeelle, tehdään mahdolliseksi ilman deflaatio tai deflaatio, ei näin rajoa deflaatiota harjoittain, näiden ylivelkomainen velkojen takaisinmaksu tai velanhoitokyky. Ja ikään kuin nollataan tämä tilanne. Sen jälkeen voidaan elää kansallisvaltioiden Euroopassa niin kuin tähänkin asti. Mutta tämä tavoite ei ole Euroopan unionin komissiolla, joka välttää vastuunsa kriisin tämänpäiväisestä ratkaisusta, pyrkii ratkaisemaan seuraavaa kriisiä liittovaltioimalla Euroopan unionin, eikä meillä ole mitään takeita, että se siinä onnistuu. Myöskin tämä liittovaltion ratkaisu on hyppy, tuntemattoman bensihyppy ilman köyhyyttä. Ja tältä pohjalta tämä kriisi, joka on päällä, vaatii rahapoliittisia ratkaisuja. Täytyy ottaa huomioon tämä kansainvälinen tilanne, pankkijärjestelmä. Myöskin se, että maailma on tänä päivänä täynnä tyhjästä luotua, neitsellisesti synnytettyä virtuaalista rahaa, joka etsii sijoituskohteita. Sitä rahaa sijoitetaan Saksan keskuspankkiin tänä päivänä 731 miljardia euroa. Sitä on sijoitettu Suomen keskuspankkiin 69 miljardia euroa. Suomen pankki, joka on Euroopan unionin ja Euroopan keskuspankin harjoittaja, 69 miljardia euroa. Ja joka rahaa ei tänä päivänä löydä kotiaan. Se sijoitukset Saksan keskuspankkiin ovat korottomia, sijoitukset Suomen pankkiin ovat korottomia. Eli Eurooppa on täynnä rahaa. Euroopan keskuspankki on jakanut Euroopan pankkeille rahaa. Noin käytännössä katsoen nolla korolla. Tälle rahalle ei ole käyttökohteita, kun sitä ei voida käyttää hyödyllisiin tarpeellisiin tarkoituksiin, kun pankit kyttävät virtuaalirahan käytölle tuottavampia sijoituskohteita finanssikapitalismissa. Kapitalismi on tänä päivänä finanssikapitalismia, jossa ei ole tärkeää reaalitalous, missä me elämme. Reaalitalous on erkaantunut, tai finanssikapitalismi on erkaantunut reaalikapitalismista, reaalitaloudesta. Ja finanssikapitalismi elää omaa elämänsä riippumattomana meistä. Ja tämä on se perusongelma, joka liittyy kansainväliseen rahoitusjärjestelmään. Virtuaalirahan maailma on kansainvälinen, ylikansallinen, pankkien tuottama. Ja pankit on tänä päivänä avainasemassa tämän kriisin ratkaisussa. Ne on pantava kuriin, ne on saatava järjestykseen. Niiden virtuaalirahan tuotantoa estettävä. Ja
on lähdettävä ratkaisemaan tätä ongelmaa poliittisesti valtioiden tasolta ilman, että pankit toimivat välikäsinä. No, jotta tämä olisi keskustelu, mä en jatka tämän enempää tästä näistä asioista, koska haluan jättää keskustelulle tilaa. Mutta edelleen korostan sitä, että demokratia on se, joka tässä on kärsivä osapuoli. Jos ristiriidassa ovat teoria, elämä, käytännön elämä. Tänä päivänä Euroopan unionissa säilytetään teoria ja muutetaan elämää, kun pitäisi olla päinvastoin. Kiitos.